Hietaniemen hautausmaa. Kello on jotakuinkin 7 aamulla. Aivan ihanan näköistä. Hautausmaa on tullut viimeisen vuoden aikana aika tutuksi. No ei, kyllä mä kävin täällä ennenkin sitä jo, mutta viime vuoden toukokuussa, kun Leo kuoli, niin sen jälkeen täällä on tultu kyllä käytyä todella paljon. Ja siis tää on kyllä ehdottomasti yksi kauneimmista paikoista. Saa valtavasti lohtua jotenkin siitä, että Leo on jossain näin kauniissa paikassa. No, niille, jotka ei tiedä meidän tarinaa, niin Leo tosiaan menehtyi vuosi sitten toukokuussa. Oli kuollessaan 10-vuotias, melkein 11. Ja Leo oli vaikeasti monivammainen pieni poika. Ja Leo sairasti 23 long covidin. Ei ollut vaikea tauti, mutta oli tosi sitkeä. Ja siitä alkaen seuraava vuosi sitten, niin Leolla niin tuntui, että se vointi ja tilanne ja kaikki vaan paheni koko aika. Hengitysongelmia ja loppujen lopuksi Leo lakkasi sitten syömästä. Ja sitten yritettiin 24 alkuvuodesta heti helpottaa tilannetta nielu- ja kitarisaleikkauksella. Ja Leo meinasi kuolla sen operaation jälkimainingeissa, koska ei sitten ei jaksanut hengittää. Otettiin pois hengityskoneesta. Mutta sieltäkin ponnisti urhea pikkumies. Ja jossain siinä huhti-toukokuun vaihteessa varmaan tuli just semmoinen olo, että Leo alkoi olemaan niin kuin vihdoin oma itsensä. Että alkoi olemaan niin kuin kunto parempi. Ja sitten 5.5. Leo joutui sitten sairaalaan, kun oli oksentanut ja aspiroinut oksennusta, niin päätyi sitten sairaalaan epäillyn keuhkokuumeen kanssa. Ja se oli aika vaikea tilanne, tai tosi vaikea tilanne. Leo oli sairaalassa aika lailla tasan 2 vuorokautta ennen kuin menehtyi aikaisin tiistai-aamuna 7.5. Ihan siihen, että ei happeutunut, ei elimistö siis vaan, elimistö petti. Ja tässä on viimeisen vuoden aikana käyty aika monenlaisia tunteita läpi asiasta, mutta päällimmäisenä mulla on ehkä semmoinen kiitollisuus siitä, että Leo sai tosi hyvän kuoleman. Hän oli hyvin lääkitty ja
ei kyllä enää niin kuin varsinkaan maanantaina, niin ei ollut oikein millään lailla läsnä enää, että oli jo tajunnan taso semmoinen, että hän ei niin kuin varmasti kärsinyt millään lailla. Ja lohtua tuo se myös, että nyt Leo on sitten täysin kivuton. Että Leolla oli aika rankka 10-vuotinen elämä. Ja sitä tässä nyt sitten olen viimeisen vuoden yrittänyt parannella omia haavoja niin Leon elämästä kuin kuolemastakin tulleita. Leo oli mun ainokainen, joten mä jäin yksin tietenkin sitten. Toivottavasti nää kuuluu sinne, miten ihanasti nää laulaa. Mutta joo, Leo tuhkattiin ja mä valitsin Leon viimeiseksi leposiaksi täällä Hietaniemen hautausmaalla Kuusilehdon, joka oli jo ennen Leon menehtymistä mun mielestä tämän hautausmaan ehkä parhaita, kauneinta aluetta. Ja täällä on siis alkukesän työt menossa, niin löytyy kaiken maailman lavoja ja välineitä ympäriinsä. Mennään vähän vielä eteenpäin. Pakko nauttia välillä rauhasta ja lintujen laulusta. Mutta joo, mä jouduin jäämään itse pois töistä, koska mun työ pyöri hyvin pitkälti vammaisperheiden, vammaisten lasten parissa. Ja se oli mulle sitten ihan liikaa ja on ollut siitä asti, kun sairauslomalle jäin, niin on ollut liian vaikea ajatella sitä, että palaisin takaisin sinne, mikä me Leon kanssa löydettiin yhdessä se vuosia sitten, kun kaivattiin jotain paikkaa, missä tuntisi olonsa edes jonkin lailla normaaliksi, niinkin vaikeasti vammaisen lapsen kanssa kuin Leo, ja mä oon ikuisesti kyllä kiitollinen siitä, että me löydettiin kyseinen paikka ja että mä sain siellä tehdä hyvin merkityksellistä työtä monta vuotta. Mutta tosiaan joo, olen siis sairauslomalla ja mulla on tietysti siitä johtuen hyvin paljon aikaa. On ollut aikaa ja tilaa hoitaa itseäni ja tätä niin kuin surua. Ja mä päätin hyvin varhaisessa vaiheessa Leon kuoleman jälkeen, että tämä ei tule niin kuin murtamaan minua. Että mä käyn tämän läpi niin perusteellisesti, niin juurta jaksain tämän Leon kuoleman, että se ei sitten tule missään loppuelämän vaiheessa sitten kummittelemaan. Kattokaa miten kaunista. Villikukkia, lemmikkejä ja paljon mansikkaa löytyy hautausmaalta ja
Muutamia kielojakin on ollut näkyvissä. Mutta joo, ei ole ollut helppo vuosi, mutta olen kovasti ylpeä kyllä itsestäni siinä, että olen niin kuin sukeltanut tähän syvään päätyyn kyllä ihan niin kuin 100%, koska haluan kunnioittaa Leon elämää ja kuolemaa sillä, että minä toivon ja pystyn elämään vielä kaunista elämää, minun näköistä elämää jatkossa. Ja koska minä tosiaan olen sairauslomalla, niin mä käyn aika paljon Leon luona. Mä saan jotenkin kiinni semmosesta ihan erilaisesta rauhan tunteesta täällä hautausmaalla ja sitten kun mä istun Leon luona, että mulla on vahvasti sellainen olo, että Leo on läsnä aina kun mä olen täällä. Mut siis jäikö mulla asia kesken tuossa, siis Leo tosiaan tuhkattiin ja minä halusin hänet sitten tonne Kuusilehtoon. Ja siellä oli vielä itse asiassa kaiken lisäksi yksi semmonen tietty paikka, mihin mä toivoin, että Leon nimi kyltti sitten tulisi. Ja olen iloinen, että hän sinne pääsi. Siellähän on satojen muiden ihmisten menehtyneiden kanssa. Aina palaa kynttilä, vaikkei Leolle, niin silti aina palaa kynttilä. Paljon on kauniita kukkasia ja paljon käy vierailijoita. Niin musta on ihana ajatella, että Leolla on siellä seuraa. Tää oli silloin Leon kuollessani ainut, tää hautapaikkaa, hauta-asioita miettiessäni, ainut paikka, missä ainakaan silloin, missä tuhkat sirotellaan maan pinnalle sen sijaan, että ne kaivettais maahan. Ja se oli mulle hirveän tärkeä asia, koska Leo oli semmoinen pieni aurinkopoika. Hän rakasti lämpöä ja ulkoilua. Ja Leon kuoleman jälkeen, itse asiassa heti päivä sen jälkeen, niin no lyhyesti törmäsin tämmöiseen mehiläiseen, joka ei jättänyt minua rauhaan. Ja siitä lähtien mehiläinen on ollut mun tunnus Leolle. Mä näen Leoa luontokappaleissa. Mä haluaisin uskoa, että hän käy täällä maan päällä välillä tervehtimässä minua ja muita läheisiä. Oli sitten mehiläinen, kimalainen, perhonen, lintu, orava, mikä ikinä. Ja nyt me ollaan siis täällä. Minun rakkaani on tuolla ylhäällä. Ja siellä on hänen lyhtyynsä, jota hänen muminsa hoitaa ja koristelee. Ja tänä kesänä Leo sai sitten tommosen aurinkokenno. Mehiläisen, kimalaisen, mikä öttiäinen hän onkaan, mutta minusta hän on aivan ihana. Mutta täällä minä istun
ja koitan olla niin sanotusti Leon kuoleman arvoinen, ettei mikään olisi niinku turhaan. Tiedä, kuulostaako se hassulta. Katsotaanpa, kun sieltä saapuu orava, että onko se meidän vakikaveri. Täällä on semmonen hieman erityinen pieni orava, jolla on toisessa tai yhdessä käpälässä ja toisessa silmässä vähän haasteita. Ja hän tulee kyllä siis oikeasti ihan lahkeeseen kiinni hakemaan seuraa ja syötävää. Ja hän piiloskelee tuolla kivien takana, niin katsotaan, että en ole ihan varma, onko kyseinen kaveri siellä. En edes yritä zoomata, koska tää taitaa olla nyt kyllä joku toinen orava, kun näyttäisi, että se silmä on ihan ok. Mutta sepä silti. Mutta joo, jos tää olisi semmonen pieni alkuesittely tälle meidän tarinalle, niin jatketaan tästä. Kiitos kaikille ja anteeksi jaartelut ja mahdolliset kaikki puuskutusäänet videolla.